Se on maanantai. Kello on 15.15. Olen luennolla. Wine and Beverage. Ja on semmoinen fiilis, kun mä olisin nähnyt tän aikaisemminkin. Tämän viikon video on kyllä vähän lyhyempi, koska mulla yksinkertaisesti ei ole mitään materiaalia, koska mä en yksinkertaisesti ole tehnyt mitään. Maanantaina tuli valvottua, että mä katsoin Super Bowlia suorana. Ja sitten onnistuin maanantaina koulusta tullessa, niin kun olikin ainoa aurinkoinen päivä viikkoon, niin onnistuin sitten vilustuttaa itselleni. Koko viikko sitten sille viikustiin ja viistelein ja kuumetta nyt ei missään vaiheessa ollut. Pari kertaa käynyt 37 yläpuolella, mutta ei niin mitään sen suurempaa. Kouluviikko sinänsä on ihan mukava, että nyt on ollut kerrankin sitten niin muutamia kursseja, mitä ei ole aikaisemmin järjestetty, niin on sitten ollut. Ja muuten ihan jees, ei vaan jaksanut tehdä yhtään mitään, niin voi ihan räkäinen ja tukkonen, että toivottavasti työtä ensi viikko sitten ei olisi enää tämmöistä sairastelua. Että näin. Entä se ei mene englannissa.